Remo täällä, ja tämä on tämän vuoden kattavin legenda-aiheinen video, mitä nyt tulee tässä NHL-17 osalta multa tulemaan. En ole uusia legendoja vääntänyt yhtään tänä vuonna, mutta mulla oli tämmönen toinen idea, minkä voisi toteuttaa koskien vähän tämmöistä visuaalisempaa sisältöä ennemmin kuin matemaattista. Joten ensi alkuun tämmönen pieni arvoitus. Näet sen synergiavalikossa, tai kun joku sun jätkistä tekee maalin. Tämähän on tietysti pelaajakuva. Semmoinen yksinkertainen tiedosto. PNG-kuvatiedosto, joka on läntätty siihen peliin aina samalle sijalle. Ne yleisesti näkyvät lähes kaikilla HUTin pelaajakorteilla, mutta kahdella korttiluokalla etenkin. Legendoilla ja sankareilla, heropelaajilla, plus vielä Masterset-pelaajalla, joita on tasan yksi itse asiassa, mutta kuitenkin niin näitä ei suoranaisesti näe, vaan niiden tilalla on joku action-kuva. Joku yleensä pelissä otettu kuva, joka ei ole tyypillinen. Mutta valtaosalla HUT-pelaajista tää on kyllä siinä kortin edessä isona visuaalisena sisältönä antamassa tietoa tästä pelaajasta, päällisin puolin antaen tietoa sen pelaajan naamasta. Ja tässä videossa näytän, että kuinka pikkutarkasti näitäkin voi analysoida tästä pelistä, koska nekin on sisältöä tässä. Ja niiden asiantuntemus on myös olennainen osa tämän koko pelin asiantuntemusta. Joten jälleen tämä video on olemassa pelkästään informatiivisuuden vuoksi. Jos et itse ole koskaan miettinyt mitään näin triviaaleja asioita kuin pelaajakuvien analysoimista, niin ei se mitään, sillä minä kyllä olen jatkuvasti. Siksi päätin tehdä tämmöisen loistavan videon, joka selittää kaikkien HUTin 48 eläköityneen pelaajan headshot alkuperän, ja analysoin sen lisäksi näiden kuvien sopivuutta sekä niin sanottua laiskuusastetta EA:n toimesta sen suhteen. Tarkoitan siis tällä sitä, että miten paljon pelintekijöiden toimesta on vaadittu lisäefforttia nyt just nimenomaan tätä NHL-17 varten, kun näitä, varsinkin näitä heroja läntättiin nyt tähän peliin ensi kertaa. Elikkä tässä pelissä on 18 legendaa ja 30 heroa, joista kaikki ovat jo lopettaneet uransa. Viimeisimpänä näistä Rostislav Klesla, joka lopetti ammattilaisuransa viime kauteen. Itse asiassa jotkut näistä pelaa, niin kuin Ryan Smith pelaa vielä jossain pikkuliigassa. Chinook Hockey League nyt ei ole ihan kaljaliiga, mutta melkein. Ja se on siellä pelannut vielä tällä kaudella, mutta muuten niin kaikki on siis lopettanut uransa, joten EA ei ollut saanut mitään uusia pelaajakuvia näitä varten. Joten ne joutu kaivelemaan suurelle osalle näistä arkistoista jonkun pelaajakuvan, mitä esitellä just näissä synergiavalikoissa tai kun se pelaaja tekee maalin. Koska niilläkin on ne pelaajakuvat siellä, mutta me ei vaan nähdä niitä muualla. Mutta vanhempien aikojen pelaajilta harvoin löytyy semmoisia kunnollisia headshotteja, koska silloin niiden ottamista silloin harjoituskauden alla, syyskuussa, niin ei harjoitettu systemaattisesti liigan toimesta, vaan se oli joka joukkueen oma asia, että otettiinko porukasta kuvia. Tää systemaattinen meininki alkoi vuonna 2001, minkä jälkeen kaikista pelaajista kauden alla on otettu ne kuvat talteen, ja sitten ne on jaettu koko liigan keskenistä kautta myös, koska EA:lla on oikeudet NHL:n ja NHL:n pelaajaliiton pelaajiin, niin niillä on oikeus samalla myös niihin pelaajakuviin. Ne saa käyttää niitä, miten ne haluaa. Nykyään EA:lla on pelaajakuvan keskitysohjelma käytössä, joka keskittää ne kuvat niinku silleen, että ne näyttää kaikki about samalta tässä pelissä. Mut sen takia, koska niitä pelaajakuvia, niitä kunnollisia pelaajakuvia, mitkä on otettu suoraan, pelaajat kattoo kohti kameraa ja on ihan niinku poseeraamassa normaalisti siihen kuvaan, niin niitä nyt ei ollut saatavilla oikein ennen sitä, jotenka kun EA:n HUT-tiimi näitä arkistoista kaiveli, niin jotkut näistä valinnoista on aika epätyypillisiä, mutta se johtuu nimenomaan sitä valinnanvaran puutteesta. Näistä 48 ekat 15 kuvaa onkin näin ollen mielenkiintoisimmat, ja vuodesta 2006 lähtien näemme laiskuutta enemmän tai vähemmän niiden kuvien valinnassa. Tässä selitys tulee tästä suuresta kokoonpanotiedostosta, mihin palataan sitten, kun sen aika on. Joten tässä tulee nytten valtaosalla näistä kuvista analyysiä, semmoisella meiningillä, että mä näytän ensin sen kuvan, mikä siinä pelissä on, joko sen aidon pelaajakuvatiedoston tai sitten sen, minkä voi napsasta suoraan sitä pelistä jollain screenshoteilla ja rajata sen sitten jollain kuvan käsittelyohjelmalla. Sitten mä esittelen tilastot siitä kuvasta ja sitten mä esittelen vähän laajempaa analyysiä siitä, jos mulla on semmoista.
varsinkin noista uudemmista pelaajakuvista, niin semmoista nyt ei oikeastaan juuri tarvita. Joten aloitetaan. 1/48. Ensimmäinen pelaajakuva. Me edetään kronologisesti vanhimmasta uusimpaan. Mitä arvelette, millä herolla tai legendalla on vanhin pelaajakuva koko HUTissa? Tän voi periaatteessakin päätellä jo ihan loogisesti, mutta todetaan nyt tässä, että se on Johnny Busickilla. Pelissä se kuva näyttää tommoselta, ja se on otettu tämmöisestä kuvasta vuodelta 1965. Tää on ilmiselvästi kentällä otettu kuva, ja kuten tuosta pelikuvasta huomaa, niin tota on rajattu vähän silleen, että noi olat vähän niinku kaartuu epäluonnollisesti alas yllättävän nopeasti tosta. Mutta kyllä tämän voi huomata muutenkin, että tää oli listattu tämän kuvan tiedoissa, että tää on vuodelta 1965. Mutta luotetaan nyt siihen, vois tämän ajoittaa vähän silleen, että ei ollut kapteenistossa vielä toi Busick tuossa kuvassa. Tuossa taitaa, mä en oo ihan varma, mutta onko tuossa Busickilla jo peruukki päässä vai ei. Mutta tuossa kuvassa, mikä on tuossa herokortissa, niin siinähän sillä on jo peruukki päässä ihan varmasti, koska toi on myöhemmältä ajalta, toi on jo 70-lukua. Mutta näitä kuviahan mä en analysoi, vaan mä analysoin nimenomaan niitä pelaajakuvia nyt tässä videossa. Busick on tässä kuvassa siis noin 30. Ja tässä tulee nyt oikein teemaksi tää, että mä mainitsin jokaisen pelaajan kohdalla, että minkä ikäisiä ne oli, joko täsmälleen tai about, silloin kun nämä kuvat otettiin. Nimittäin riippumatta siitä, että näillä kaikilla pelaajilla se uran huippu oli enemmän tai vähemmän iällisesti lähempänä toisiaan, niin näin milloin nämä pelaajakuvat on otettu, niin näissä on kyllä selkeätä hajontaa. Mutta valtaosa niistä keskittyy kuitenkin sen pelaajan uran loppupuolelle. Varsinkin noilla uudemmilla pelaajilla. Itse asiassa mä voin jo tähän alkuun sanoa, että kaikkien 48 pelaajan keski-ikä silloin, että milloin nuo kuvat on otettu, on 34 vuotta. Noin 34 vuotta. Se on aika paljon. Ja mä luulen, että tää on ollut ihan tarkoituksenmukaista, että EA-tyypit jostain syystä on nyt päättänyt silleen, että on tarkoituskin hakea kuvia niiden pelaajien uran loppupuolelta näin keskimääräisesti jostain syystä. Mun mielestä nämä pelaajakuvat olisi kiva niinku esittää silleen, kun ne pelaajat oli vähän nuorempia tai sitten niiden uransa huipulla, koska mun mielestä se näyttäisi vähän niinku luontevammalta silleen. Totta kai se, että jos näyttää kuvat vaan vanhoista pelaajista, niin se korostaa sitä, että ne on oikeasti vanhoja tai jotain, mutta mä nyt en tätä nyt näin enempää osaa analysoida, mutta tää Busickin kuva on aika hyvä ylipäätänsäkin. Ne turvautu tähän mustavalkoversioon, koska ne värilliset versiot oli kaikkineen päivineen jokseenkin epätarkkoja. Että olisi ollut monenlaista pelaajista semmoisia vaihtoehtoja, en olisi päällisin puolin saanut jonkun paremman kuvan aikaiseksi noille pelaajille. Mutta se oli suhteessa huomattavasti epätarkempi kuin jotkut toiset vaihtoehdot, niin ne otti silloin mieluummin sen tarkemman kuvan yli sen epätarkemman, vaikka se tarkempi kuva olikin käytännöllisyydeltään vähän heikompi tasoinen, kuten tässä, kun ne joutui rajaa tota vähän oudosti tota Busickin kuvaa. Ja kuten te tästä huomaatte, niin mä en Busickin kohdalla voi näyttää sitä täydellistä pelaajatiedostoa. Noin täydelliset pelaajatiedostothan, niin nehän löytyy HUT Plazasta tarkkoina, ja sitten HUT Headista tosi vielä vähän epätarkempina, mutta nämä molemmat sivustothan on saanut tietonsa, nämä pelaajakuvat mukaan lukien, suoraan EA:lta, ja ne on merkitty niille sivustoille, esimerkiksi HUT Plaza merkitsee ne assetseiksi, ne kaikki kuvatiedostot, mitä ne on saanut suoraan EA:lta, mutta silloin, kun ne oli lähettämässä näitä tietoja näistä sankaripelaajista HUT Plazalle, niin ne ei lähettänytkään kuin vaan 8 pelaajasta niistä pelaajakuvat mukana, josta yksi oli käytännössä jo Glesla valmiiksi, jolla oli jo peruskortti valmiina HUTissa, eli käytännössä 7/29. Ja ne kaikki loput jäi vähän niinku mustiksi päiksi sinne HUT Plazaankin, niin niistä nyt ei oo saatavilla niitä täydellisiä kuvatiedostoja, mutta on nääkin versiot ihan hyviä näyttämään sen, että miten se kuva on asetettu niihin, koska nämä on kaikki keskitetty samalla tavalla. Joten siinä oli se alustus ensimmäisen kuvan myötä, ja tätä myötä seuraavat kuvat on sitten huomattavasti selkeämpiä. Toiseksi vanhin kuva HUTissa kaikista pelaajakuvista on Bobby Hallilla.
Tässä on se aito ja oikea kuvatiedosto. Ja se, mihin se pohjautuu, on tämmönen duo-poseerauskuva Gordie Howen kanssa. Ja tässä itse asiassa Hulli on Winnipegin pelipaidassa. Hulli pelasi siihen aikaan Winnipeg Jetsin joukkueesta, eli ei Chicagon joukkueesta. Tästäkin tulee tää, että niinku about 25 näistä 48 pelaajasta, niin ne ei pelaa siinä kuvassa sen joukkueen riveissä, joihin ne on asetettu hutissa. Ja tietysti tää on tämmönen pikku nipotusjuttu, mutta olisi se kiva olla silleen, että se olisi just sen joukkueen riveissä, missä ne on asetettukin. Mutta jälleen se tarkkuus oli ongelma noissa Chicago Blackhawksin ajan kuvissa. Kuten otetaan tässä esimerkki, niin Hulli pelasi vaan 28% NHL-urastaan Winnipegissä, kun taas sitten vastaavasti 71% Chicagossa. Ja ei Hulli myöskään urassa huipulla ollut silloin, kun se siellä Winnipegissä pelasi. Tää kuva on otettu jossain vuosien 1975-1977 välimaastossa. Ja mistä me tiedämme tämän? Tiedämme tämän siitä, että Gordie Howe on varakapteeniksi asetettu tässä kuvassa. Se pelaa Houston Aerosissa tässä, jotenka tää on otettu sillä välillä. Tää on todennäköisesti otettu 75-76 kaudella, todennäköisemmin, koska 76-77 kaudella Hulli ei pelannut läheskään niin paljon kuin 75-76 kaudella. Ja sit jos miettii sitä, että missä ihmetilanteessa nää olis kahdestaan ilomieli jossain vaan poseeraamassa kasuaalisesti Hau ja Hull, niin eikö tähän sopisi VHA:n All-Star Game aika hyvin, joten miten mä arvelin, niin tää on 1976 VHA:n All-Star Game. Ja huomattavahan tässä on, että toi on siis ihan täys perukki, mikä tuolla Hullilla on päässä tossa. Siis Busikista en tiedä, mutta tässä kohtaa niin se on varma. Hulli on tässä about 36-vuotias tässä kuvassa. Ei se nyt niin paha ole, kun se kuitenkin pelasi reilusti yli 40-seksi. Kuitenkin, tämän varhaisien lievänä päälaina kaljuuntumisen myötä siis Hullillahan on näin ollen hieman muitakin yhteisiä asioita siis erään toisen Chicagon nykyisen supertähden kanssa. Siis kyllä sekin on totta, kattokaa nyt vaikka näitä kuvia. Kyllä se Keinikin tästä pikkuhiljaa kaljuuntuupi. Ja lisäksi EA todellakin valkas vähän noita Hullin hampaita tuota legendakuvaa varten. Lievää photoshoppia siis. Joten sitten nämä seuraavat kuvat aina tästä vanhuusjärjestyksessään sieltä sijalle 13 on vähän enemmän tai vähemmän, niin tämä järjestys ei ole ihan täysin selvä. Mutta lähdetään näistä oletuksista liikkeelle järjestyksessä. Seuraavaksi vuorossa Daryl Sittler, josta kolmen tähden ruudussa otettu kuva näyttää tommoselta, ja alkuperäinen kuva on tässä. Kuten huomaatte, niin kuka tahansa tai mikä tahansa tämän kuvan on rajannut, kone tai sitten ihminen, mä en ole ihan varma, mä en tiedä näistä, mutta on kyllä melkoista rajaustyötä joutunut tekemään näiden Sittlerin kiharoiden vuoksi. Sieltä vähän pilkottaa tota sinistä taustaakin vielä tässä lopullisessakin kuvassa. Yleensähän EA hoitaa nämä rajaukset aika säälimättä, että yleensä kiharoita kursitaan pois sieltä vaikka millä mitalla. Sittler on tässä kuvassa about 30 taaskin, ja sen pystyy ajoittamaan kapteeniksi välillä 75-82, kuten se on tässä kuvassa, mutta se ei ollut 79-80 kaudella kapteeni. Mutta tämän kuvan tiedoissa luki, että tämä on vuodelta 1981, joten sitten me luotetaan siihen. Tässä on muuten yllättäviä yhtäläisyyksiä tämän seuraavan kuvan kanssa, jossa siis on Jari Kurri. Ja senpä myöksi, koska tässä on näin paljon yhtäläisyyksiä, niin mua ei sinänsä yllätä, että tämäkin on ajoitettu vuoteen 1981. Niin kuin Sittlerin kuva. Kurrilta on nähtävillä se aito pelaajatiedosto, mikä tässä pelissä on, joka on siis tommonen. Mutta Sittler ja Kurrin ero tässä tilanteessa on se, että vaikka ne todennäköisesti on otettu samanaikaisesti nuo kuvat lähes, niin Kurrihan on tässä ihan junnu vielä, 21-vuotias siinä tapauksessa. Tän voi kuitenkin varmistua siitä, että tää ei ole sen tulokasvuosi sentään, niin kuin tosta näkyy, vaan sen toinen vuosi nimenomaan. Eli tässä oli tämmönen kummallinen päinvastainen vaikutelma, että tää kuva oli itse asiassa otettu ennen Kurrin huippuvuosia, ja tää oli huomattavasti harvinaisempi tapaus.
Tää tapahtuu niinku korkeintaan 4 ja vähintään 2 näistä 48 pelaajasta. Joten seuraavaksi vuorossa on Larry Murphy, jonka herokortti on asetettu Pittsburgh Penguinsin joukkueeseen. Todellisuudessa Murphy oli yksi kovimmista kiertolaisista näiden pelaajien joukossa pelaten 6 NHL-joukkueen riveissä. Ja mäpä nyt kysynkin teiltä tässä pikaseen, että minkä joukkueen riveissä arvelette Murphyn pelanneen tässä potretissa? Ja vastaushan ei ole siis Pittsburgh Penguins, vaikka se paidan siluettista ehkä antaisi olettaa. Itse asiassa Murphy on aika junnu niinku Kurrin tapaan tässä kuvassa, 20-21-vuotias. Tää kuva on päivätty vuoteen 1982, ja Murphy pelaa tässä sen draftaajajoukkueen, eli sen ensimmäisen ammattilaisjoukkueen Los Angeles Kingsin riveissä. Se kaapattiin tosta sitten jossain vaiheessa, mutta kokonaisuudessaan urastaan vain 14% Murphyn peleistä oli Losin paidassa. Tässä verrattuna 22% Pittsburghin. Se on siis enemmän, mutta itse asiassa Washingtonissa Murphy pelasi 27%, eli eniten pelejä uransa varrelta. Mutta se on kyllä totta, että Murphy muistetaan kyllä parhaiten Pittsburghin paidasta. Siellä se oli uransa huipulla. Ei sitä ole kieltäminen. Ei mulla tässä kuvasta ole muuta sanottavaa kuin, että aika laiska rajaus tällä kertaa, mutta tämähän nyt on ihan totuttua kuitenkin. Seuraavaksi vuorossa Bob Nyström, eli Robert Nyström, ruotsalaisalkuperältäänkin siis tunnettu. Kyseessähän siis on oikeasti, tämä on ruotsalainen alun perin, mutta vähän epätyypillinen semmoinen. Vaikka tällä oli siis todellakin eurooppalaiset juuret, niin tämähän oli siis pelaajana ihan täysin pohjois-amerikkalaisesta päästä. Kuva synergiavalikossa näyttää siis tolta, ja alkuperäinen kuva on tän näköinen. Tämä on päivätty vuoteen 1983, ja Nyström on tässäkin noin 30. Nyströmillä ei ollut vaaraa siitä, että olisi jostain toisesta joukkueesta napannut kuvan, koska se pelasi siis koko ammattilaisuransa New York Islandersin paidassa. Mutta tää oli kyllä aika vaikea, koska siis mulla oli itselläkin tosi vaikea löytää hyvää kuvaa tästä. Mä en pystynyt löytää yhtäkään kuvaa, missä se kattois suoraan niinku kohti katsojaa. Jotenka ymmärrettävää, että ne valitsi tämän, että tää on kyllä varmasti paras laatusin noista kaikista kandidaateista. Mutta kuten huomataan, niin tääkin on siis on ice-kuva. Ja on ice mä tarkoitan tällä siis, että se on niinku joko pelitilanteessa, tai sitten pelitauolla, ennen peliä, treeneissä, tai sitten pelin alla, alkulämmittelyissä esim. Ja näitähän on useita siis. Me nähtiin toi Busick, mutta tässä taitaa olla itse asiassa pelitilannekin päällä, että tää alkaa ole alkulämpöä, tai sitten tää on joku pelikatko jopa, koska Nyström pelasi ilman kypärää. Toi Busickin kuvahan, niin sehän oli vaan poseeraus jäällä mainoskuvaa varten. Sitten seuraavaksi vuorossa Raymond Borg. Ja tältä näyttää se aito kuvatiedosto tästä pelistä, ja tältä alkuperäinen. Kun mä etin näitä kuvia, niin tämän kuvan tietoihin oli päivätty vuosi 1988, mutta tällä kertaa siihen ei ole luottaminen. Tää ei kyllä todellakaan ole vuodelta 1988. Se näkyy tietyistä asioista. Elikkä tää ei ole edes kapteenina tässä kuvassa, ei ole kapteenien rinnuksissa, ja tää on vielä ilmiselvästi numerolla 7, koska Phil Esposito peli numero 7 jäädyttiin sitten tässä jossain vaiheessa. Ja se aloitti kapteenina siis 1985 vai 6, niin ei se myöskään voi ajoittua sinne niin pitkälle. Ja sen lisäksi tossa on ihan tommonen lapsen hymy Borgilla, niin ajoitetaan tää vuosien 1979-1985 välimaastoon, eli Borg on tässä vuosia vanha 18-24. Ja tää on myös ensimmäinen näistä NHL 12 pelaajakuvista, mitä tässä videossa tullaan näkemään. Ja kuten noista myöhemmistä esimerkiksi sitten voi huomata, niin ne on vähän epätyypillisesti rajattu mun mielestä. Että onkohan niissä ihan sitä kuvan keskitysohjelmistoa oikein käytetty. Koska siis niinku sen lisäksi, että tätä on vähän kallistettu tätä kuvaa, niin toi loppuu
tohon leuan kärkeen. Mä en ymmärtänyt näitä NHL 12 legendakuvia sillä tapauksessa. Eikö sitä voisi niinku vähän rajattaa tolleen vähän löyhemmin, kenties? Näkyy sitä kaulaakin? Koska yleensä kaikissa, mistä kuvan keskitysohjelmista on käytetty, nykyistä kaulaa näkyy yleensä melkein sinne aatamiin omenaan asti vähintäänkin. Joten seuraavaksi Mike Bossi. Ja tässä aito kuvatiedosto pelistä. Ja tässä sen alkuperäinen versio. Tää on päivätty tammikuulle 1985. Bossi on tässä noin 28-vuotias. Nämä oli näitä poseerauskuvia. Tästäkin huomaa, että tää on kallistettu jonkin verran. Mutta ei näitä vaihtoehtoja myöskään taaskaan ollut värillisien osalta. Että varsinaiset pelaajakuvat oli mustavalkoisia. Ja tääkin on siis jäällä otettu. Ja huomasi, että ne kyllä halus näköjään Bossille vähän hymyä naamaan tähän kuvaan, kun tuolla olisi ollut valittavana muitakin varmaan ihan samana päivänä, samassa tilaisuudessa otettuja kuvia, jotka olisi ollut vähän käytännöllisempiä asennoltaan, mutta niissä oli jotenkin tylsempi ilme nähtävästi. Ja sitten Wendell Clark. Tää siis tuli vasta viime vuonna NHL 16 legenda, jota ennen sitä ei ollut missään NHL-peleissä ollut yli 15 vuoteen. Jotenka tää on taas kallistettu, kuten huomataan tässä alkuperäinen kuvatiedosto suhteessa alkuperäiseen kuvaan, joka on tässä. Tää siis on otettu ennen ihan oikeeta peliä, ja tää oli vähivätty vaan ylipäätänsä niinku 80-luvulle tää kuva, joten ajoitusta oli siis tehtävä vähän paremmaksi, vähän tarkemmaksi. Joten ensinnäkin Wendell Clark on tässä varakapteeni, joten se on vuosien 86-91 välissä. Tosin se olisi ollut varakapteeni uudestaankin vielä 96-98, mutta nämä varusteet sun muuta, niin ei oikein näytä ihan 90-luvun lopun tasoisilta, vaan ennemminkin siltä 80-luvulta. Eli otetaan tämä vuosien 86-91 väliin, joten silloin Clarkki on 19-24-vuotias tässä kuvassa. Ja siltä osin, että näyttääkö toi teidän mielestä 19-vuotiaalta. Niinpä, että mä mieluummin ajoittaisin sen vähän sinne 80-luvun loppuun ihan, mutta ei voi olla varma. Ei voi olla varma, kyllä se draftivuotenaankin näytti jo aikamoiselta karjulta, hehe. Mutta tästä huomaa toi, että toi varsinainen kuvatiedosto, niin toi näyttää vähän haaleelta. Ja se johtuu siitä, että sitä on käsitelty, mutta ei photoshopattu, vaan jollain paljon alkeellisemmalla ohjelmalla. Sitä on vaan niinku kirkkautta lisätty yksinkertaisesti siihen. Ja sen huomaa, kun ton varsinaisen pelaajakuvatiedoston länttää ton alkuperäisen kuvan päälle. Ja huomaa esimerkiksi, miten noi vähän muuttuu toi pelipaidan sininen sävyltään tossa. Seuraavaksi Ron Hextall. Tässä on se kuva, joka synergiavalikosta on löydettävissä. Ja tässä alkuperäinen jälleen poseeraus jäällä. Tää oli mainoskuvaa varten jälleen kerran. Ja tää on ajoitettu NHL-kaudelle 1988-89. Se tekee Hextallista 24-vuotiaan tässä kuvassa. 24 mun mielestä ihan optimaalista. Ihan ok. Tästä huomaa taas, että tää on kallistettu. Ja ai että, nuo paskaruskeet varusteet kyllä kielii myöskin siitä, että on vielä 80-luku. Mutta nyt tässä herää sellainen kysymys, että miksi EA käytti tätä kuvaa? Koska ne olisi ihan hyvin voinut käyttää tätä, joka olisi ollut ihan niinku oikee headshotti. Toisin kuin toi, mikä on otettu suoraan jäällä. Olisiko tässä ollut jotain liikaa rajausta esiin vaadittu tai jotain? No, ne teki jo sen ihme Sittlerin, tosin olisiko niillä ollut vaihtoehtoja sen kanssa. No, tällä kertaa huttitiimi päätyi tekemään näin. Mut mä olisin kyllä ehdottomasti valinnut ton toisen, että mulla ei näin päällisin puolin niin kuin sinällänsä ole mitään semmoista isomman tason valittamista näistä kuvista, että nämä on päällisin puolin ihan hyviä ratkaisuja ollut. Paitsi sitten, kun tullaan tämän videon loppupuolelle ja noihin laiskuuden havainnollistuksiin, mutta nämä, mitä niiden piti ottaa ihan kokonaan uusia kuvia, on päällisin puolin ihan niinku niiden periaatteella hyviä ratkaisuja. Että täällä ei ole oikeastaan kaksi semmoista, missä voisin selkeästi niinku ottanut mieluummin jonkun toisen, ja tää Hextall on niistä toinen. Vaihtoehtoja olisi ollut enemmänkin, eikä niistä olisi edes huomannut, että kyseessä olisi ollut joku toinen joukkue kuin Philadelphia, kuten tässä esimerkiksi New York Islandersin paidasta rajattu kuva. Joten jatketaan eteenpäin. Doug Wilson seuraavana, jonka herokortti siis on asetettu San Joseen, mutta
tossa erottuu jo valmiiksi punasta tästä pelistä löydettävästä pelaajakuvasta. Ja alkuperäinen kuva siis on Chicago Blackhawksin paidasta. Tää kuva on ajoitettavissa vuosien 1989-91 välimaastoon. Tää on otettu tää kuva pelistä New York Islandersia vastaan. Mutta vihjeitä, miten tän voi ajoittaa vähän paremmin, on seuraavat. Että maalivahdilla ei ole enää paskaruskeita patjoja ja Wilson on varakapteeni. Näin ollen se olisi 90-luvun alkua ja varmaan se 90-91 kausi. Veikkaanpa näin. Wilson on tässä siis about 33-vuotias tässä kuvassa. Ja sitten herää tietysti se, että ihmettelen, että miten ei headshotteja kuitenkaan löydy. Kuitenkin tää on jo 90-lukua. Ja tietysti tää kuva on siis Chicagosta, vaikka toi herokortti on asetettu San Joseen. Ja Wilsonilla on itse asiassa paljon syvemmät juuret San Joseen kanssa sitten peliuran jälkeen kuin varsinaisesti peliuralla. Ei se pelannut kuin 2 kautta San Joseessa ja ottelut kokonaisuudessaan 92% urasta Chicagossa ja 8% San Joseessa. Mutta se on sitten sen jälkeen käytännössä tasoittanut puntit vähän niinku oltuaan seuran general managerina nyt sitten tässä pitkän aikaa. Mutta mun on tässä nyt omasta puolesta vähän sanottavaa se, että jos te menette Hutplaasaan, niin te pystytte näkemään Wilsonille siis pelaajakuvan. Mutta alun perin Wilsonin pelaajakuva ei ollut yksi niistä, jotka toimitettiin Hutplaasalle. Niillä ei alun perin ollut Wilsonille kuvaa. Mutta tossa All Star viikonlopun alla EA julkaisi pari korttia. Ne julkaisi Alan McInnesistä All-Star Game-kortin ja Doug Wilsonista merkkipaalun. Ja tää oli ihan yllättävää. Ekat herot, joista oli tehty tämmöset kortit. Myöhemmin ne on tehnyt myös Kölsikistä tämmöset, mutta Kölsikin kuva niillä oli valmiina jo siellä. Niin niillä ei ollut näistä kahdesta kuvaa. Joten mikä neuvoksi? Lopulta tää homma meni silleen, että mä itse rajasin noi kuvat sitten Hutplaasalle. McInnesin kuvasta, mikä katsotaan sitten myöhemmin, niin siitä tuli aika perfekto. Mutta tää Wilsonin kuva, niin sitä ei semmoiseksi täydelliseksi niin kauhean helposti saanut mun välineellä, koska tätä on ilmiselvästi fotosopattu. Kuten te näette, kattokaa tota suuta. Toi suu tossa kuvassa, mikä on tässä pelissä, ja sitten mikä on tässä alkuperäisessä kuvassa. Ja sitten vertailu sen kuvan kanssa, minkä mä sain tehtyä suhteessa siihen, että mikä tuosta pelistä löytyy. Ja mun siis täytyy sanoa, että mä tein tän 45 minuutissa Gimpillä. Siis en Photoshopilla, ei mulla ole Photoshopia, vaan ihan vaan Gimp 2.0. Ja sinänsä mä vähän ihmettelen tätä, että suhteessa panostukseen niin toisella sivustolla, eli tuolla HUTDBssä, niin ne myös aika nopealla tahdilla vaan teki ton Wilson. Ja toi näyttää ihan hirveeltä. Siis minäkin pystyin tekemään tämmösen version, ja sitten tuolla HUTDBssä on tommonen kuva, ei herra jesta sentään. No, mut semmoista. Patrick Roy on taas yksi näistä NHL-12 legendakuvista, ja mä vaan mietin, miksi se on rajattu noin lähelle. Kun tästä alkuperäisestä kuvasta katsoo, niin se voisi olla paljon löyhemminkin rajattu. Esimerkiksi näin. Ja tää kuva on ajatettu vaan ylipäätään 90-luvulle, jotenka ei ole niin paljon tietoa sitten, että mitä sitä nyt mahtaa olla. Eli Roy on tässä 25-29-vuotias, koska se treidattiin vuonna 95 loppupuolella tuonne Coloradoon Montrealista. Ja kun tuosta katsoo, niin ei toi nyt kyllä nyt ihan sitä 90-luvun puoltaväliä oikein ole, koska siitä on tämmönen kuva esimerkki. Mutta ei se ole ihan, kuten tää nyt on 90-luvulle päivättykin, niin ei se ihan vielä vuotta 1987 on ollut, kun se oli silloin vielä tommonen lapsen kasvo. Jotenka kyllä tää on sitä 90-luvun alkupuolta. Että tossa on vielä yhdet esimerkit 91 ja 92 All-Star-gameista. Sanotaan siihen 90-luvun alkupuolelle taas vähän niinku Wilsonikin. Elikkä se Roy on silloin about 2.5 tossa. Ja tää Patrick Roy on ainoa pelaaja, jolle
pelaajakuva on vaihdettu vielä senkin jälkeen, kun tää oli ekaa kertaa eläköitynenä erillisesti lisensisoituna pelaajana tässä pelissä, koska Centennial Montreal Canadiensin joukkueessaan ruoaa myös oli, ja silloin sillä oli mustavalkoiseksi saturoitu versio tästä kuvasta pelaajakuvan, mutta NHL 12 ne vaihtui sen värilliseksi, ja ne vaihtui sen tähän, mikä oli siis huonommin rajattu, mutta kuitenkin. Tämmönen on siis ruoan pelaajakuvahistoria. Mut sitten tulee tarkimmiten analysoitu näistä vanhemmista pelaajakuvista, eli Doug Gilmour. Jotenka, kuten te huomaatte, niin tässä kuvassa Gilmour ei katso kohti katsojaa, mutta tää oli silti jo NHL 13. Ja tämä on toinen niistä Hextallin lisäksi, jotka mä muuttasin johonkin toiseen pelaajakuvaan, koska vaihtoehtoja todellakin siis olisi. Tosin ne ei ole Toronton joukkueesta, joten tää on vähän niinku plus miinus suhteessa, koska se olisi hyvä olla siitä joukkueesta tietysti, mihin ne on sijoitettu, mutta toisaalta tässä tilanteessa, kun olisi ollut oikeita pelaajakuviakin käytössä, jossa se olisi kattonut kohti katsojaa, niin tää on vähän kaksipiippunen juttu. Että olisin ottanut kyllä mieluummin semmoisen, missä se kattoo kohti katsojaa, mutta se ei poista sitä faktaa, etteikö tätä voisi analysoida. Elikkä, kuten tästä kuvasta huomataan, niin Gilmour on Toronton paidassa, mutta se ei ole kapteenistossa. Sen lisäksi tuossa paidassa on NHL:n 75-vuotisjuhlalogo, eli tää on vuodelta 1992 tää kuva. Gilmour treidattiin 2. tammikuuta 1992 Torontoon, ja sen jälkeen me pystytään näkemään sen loppukauden 1992 tän Gilmourin gamelogista, eli mitkä pelit se on pelannut, mitkä niistä otteluista olivat Bostonia vastaan, koska tää kuva, tän kuvan tiedossa lukee, että tää on otettu Bostonia vastaan käydyn ottelun alkulämmittelyssä. Ja sieltä löytyy 2 vaihtoehtoa, joko 22. tammikuuta 92 tai 27. helmikuuta 92. Ja tässä me saadaan siis 2 täsmällistä päivämäärää, joista toinen on oikein. Ja Gilmour on siis tässä kuvassa 28-vuotias, joka tapauksessa 28, se on aika optimi. Moni varmaan on tästä myös tietoinen, ja on se itsestään selvää, mutta toi Gilmourin varsinaisen legendakortin kuvahan on samasta tilanteesta itse asiassa, niin tästäkin voi suorittaa vertailun sen suhteen. Eli te voitte erotella tästä vaikka ton, että miten toi on sävytetty tolleen vanhanaikaisen coolin näköiseksi toi Gilmourin ja näiden kaikkien muidenkin pelaajien legendakortit, koska näitähän voi vertailla aika ovelastikin keskenään, kuten tästä huomataan. No, sitten siinä oli ne sieltä 3-13, joten vuorossa on siis nämä loput, ja nämä on siis kaikki mahdollista asettaa aika tarkkaankin järjestykseen keskenään. Hypätään muutama vuosi jopa tästä eteenpäin, vuoteen 96 ja Cam Neeliin, jossa meillä on ensimmäinen tarkka päivämäärä mahdollista saavuttaa. Ennen tätä Neelin kuvan analysoimista siis voidaan puuttua erääseen vanhaan legendaan, joka ei NHL 16 ja 17 enää ole ollut, mutta sille olisi ollut myös mahdollista määrittää tarkka päivämäärä, ja se oli Wayne Gretzky. Ja tää oli siis se Gretzkin kuva, alkuperäinen kuvatiedosto, silloin kun se oli NRS:ssä NHL 12-15. Ja tässä on se alkuperäinen, eli se ei ollut Edmontonin paidassa, ei, se oli All-Star-pelistä. Ja tää oli otettu 6. helmikuuta 1993. Jälleen kerran näiden NHL 12 kuvien suhteen mä voin vaan ihmetellä, miten ihmeessä tää on oikein niinku väsätty. Tää on keskitettykin toi kuva tosi oudosti silleen niinku, että se pääpaino ei oo ees keskellä sitä kuvaa. Niinku, ei, täh. Ja sit sitä on kallistettu vielä, kuten tästä nähdään aika helpostikin. Ja siis, tääkin olisi voinut rajata vaikka tälleen näin, ja kukaan ei olisi valittanut. Eipä kukaan valittanut muutenkaan, kun ei kukaan tiennyt, mistä tää kuva oli repästy, mutta aika epätyypillistä kyllä. Sama tyyppi oli kyllä varmasti asiallinen, että kaikki NHL 12 legendakuvien suhteen ihan pakko olla. Joten sit siihen Cam Neeliin. Tässä on se kuvatiedosto, mikä pelistä löytyy, ja sit tulee shokki, koska alkuperäinen kuva on myös All-Star-pelistä. Ja tää kuva on otettu 20. tammikuuta 1996, Cam Neely on tässä 30-vuotias, ja tää on valitettavasti se viimeiseltä kaudelta,
vaikkakin se oli vasta 30-vuotias, mikä kuvastaa sitä, että se nyt oli vähän rikki jo tossa vaiheessa. Eka tarkka varma päivämäärä siis, ja sen lisäksi tää on ainoa kuva, jota EA on niinku oikeesti täysillä photoshopannut. Toi näytti ihan älyttömältä toi kuva silloin, kun mä näin ton ekan kerran, koska ei 90-luvulla Bostonilla ollut tommosia pelipaitasiluetteja, ei todellakaan. Mitä nykyään ollaan totuttu kaikilla Bergeroneilla ja näillä, niillä on kuvissa toi musta kaulus, ja sit siitä jatkuu keltaisena alaspäin, jos jatkuu. Mutta siis tämä, niin se oli aika hyvä, kun sen joku löysi sitten aika nopeasti tuolta netistä sen alkuperäisen kuvan ja totesi, että kyllähän EA osaa näköjään photoshoppauksenkin taidon nähtävästi, joo. Ei kai sitä käytännöllisempi kuviste ollut, mutta mä en kyllä ole ihan varma, että miksi EA turvautui tähän photoshoppiin. Kyllähän toi siistimmältä näyttää ja ei se ole mitenkään itsestään selvää, koska harva muistelee tämmöstä, että Bostonilla ei näitä siluetteja ole ton näköisenä ollutkaan kuin vasta vajaat 10 vuotta. Ja jatketaan. Huhtikuuhun 1996. Tiedämme vain, että kyseessä on nyt huhtikuu. Ja otetaan käsittelyyn Pat LaFontaine. Ja tää tulee olemaan viimeinen kuva, joka ei oo virallinen headshotti. Kuten tossa näkyy toi, mikä pelistä löytyy. Ja siihen tämmönen promopotretti. Tää kulki tiedoissa nimellä promopotretti. Huhtikuuta 96. Buffalon paidassa siis kylläkin. Ja LaFontaine on tässä 31-vuotias. Ei mulla tästä oikein mitään sen enempää selittyyle. Mä olin itse kaivannut alun perin jonkun toisen kuvan, mutta tämähän on New York Islandersista siis. Mutta se oli mun mielestä vähän käytännöllisempi, koska toi olka... Kato, kun toi toinen taaempi olka on noin selkeästi tuota toista korkeammalla, niin se mun mielestä vähän haittaisi tota rajausta, mutta mun mielestä ihan hyvä ratkaisu, koska se kuitenkin löytyy nyt Buffalosta myös toi kuva. Viimeinen kuva ennen vuotta 2001 ja systemaattisten pelaajakuvien ottamisen aikakautta on Dale Havertzakilta kuva numero 16 aikajärjestyksessä, joka siis pelissä näyttää tämmöseltä, joten nyt voitte arvostella, että mikäköhän joukkue mahtaa olla kyseessä, mistä tää on kaivettu? Vastaus on Philadelphiasta vuodelta 96. Tää on ennen kauden alkua otettu virallinen potretti kylläkin. Havertzak on tässä kuvassa 33-vuotias ja edessähän tässä on sen viimeinen NHL-kausi. Ja näistä seuraavista kuvista, näistä viimeisistä 32 kuvasta tämän jälkeen tuutte huomaamaan tämän trendin viimeinen kausi aika usein tässä. Kuva siis Filistä eikä Winnipegistä, vaikka Winnipegissä Havertzak pelasi 58% urastaan ja Filissä vain 7%. Mutta ei se sitä faktaa poista, että tämähän on aika hyvä kuva ja ylivoimaisesti paras vaihtoehto tähän tilanteeseen. Joten kyllähän se nyt on ihan täysin ok, että se löytyy sieltä Filistä se kuva tällä kertaa. Mä olin esimerkiksi kaivannut itse rajanuomaa legendaa varten jonkun kuvaan taas jostain All-Star Gameista sun muuta, että joten... Nyt on siis vuorossani viimeiset 32, ja tää Havertzakin kuva oli siis vuodelta 96, ja tästä seuraava aikajärjestyksessä on jo vuodelta 2001, eli me hypätään sinne vuoteen 2001, mistä tästä puhuttiinkin. Ja tässä te näette nyt ensinnäkin, että miltä vuosilta nämä loput 32 kuvaa tulee olemaan. Eli siellä on joukossa työsulku, siinä on vuosiluku, ja sit siinä on se NHL-peli, koska nämä pelaajakuvat löytyy jo ihan niistäkin NRistä, mitä mulla on. Niin se NHL-peli, missä nämä kuvat olisi voinut olla, mihin ne olisi voinut päivittyä. Kuten huomataan, niin siinä on aina kahden numeron heitto, koska se NHL-peli tuli aina vuosi melkeinpä se kuvan ottamisen jälkeen, mutta se pelin numeroa kuvasti aina sitä seuraavaa vuotta, joten tästä tulee se kahden vuoden ero siinä pelaajakuvassa. Kuten huomaatte, niin tuolla on yllättävän paljon NHL-08 päivitettyjä, eli vuonna 2006. Ja noin 2006 vuoden kuvathan on ne vanhimmat mahdolliset kuvat, mitä tästä pelistä pystyy löytymään näiden legendojen ja herojen lisäksi. Esimerkiksi Aleksander Radulovin pelaajakuva on vuodelta 2006, elikkä toi sama kuva oli Radulovilla jo NHL-08. Se on selkein ja tunnetuin esimerkki näistä. Eli Radulovilla on ollut toi sama pelaajakuva NHL:ssä jo 10 vuotta. Semmosta. Niitä esimerkkejä löytyy tästä pelistä vielä, mutta vielä viime vuonna niitä oli huomattavasti enemmän, kun Saksan liigalaisille ei ollut vielä päivitetty niitä,
jos niillä oli ollut vanhastaan Pohjois-Amerikan liigoista kuvat, mutta tälle vuodelle nekin päivitettiin, jotenka näiden NHL 08 muinaisien kuvien määrä väheni tälle vuodelle. Mut niitä tuli taas lisää muutama näiden herojen muodossa tälle vuodelle. NHL 09 ei ketään sen takia, koska kaikki pelaajakuvat päivitettiin just nimenomaan NHL 08. Joten ne ei jaksanut päivittää niitä juuri yhtään seuraavana vuonna. Se johtui siitä, että NHL 08 oli ensimmäinen NR, joka tehtiin täysin uusille konsoleille, eli PS3:lle myös. NHL 07 oli myös eri kuvat Xbox 360:lle ja PS2:lle. Ne oli eri kuvatiedostoja. Mutta nyt tähän NHL 08 kaikki päivitettiin uudestaan. Seuraava iso päivitys tuli vasta NHL 11, mutta se ei tästä näy, kun siellä on vaan toi Turko. Mutta ne NHL 11 kuvat oli vähän outoja, ne oli kaikki jotenkin ylivalotettu silleen kummallisesti. Joten ne päivitti nekin melkein kaikki uudestaan NHL 12. Ja NHL 12 jälkeen seuraava iso pelaajakuvapäivitys oli vasta NHL 15, kun siirryttiin Next Genille. Elikkä se oli se eka PS4 ja Xbox One NR, niin sinne päivitettiin sitten eniten noita kuvia sitten NHL 12. NHL 13 ja 14 ei päivitetty melkein mitään, kuten ei myöskään 09 ja 10. Vain niille pelaajille, jotka vaihto joukkuetta sinä aikavälinä, niin päivitettiin pelaajakuvia. Eikä nekään pelaajakuvan vaihdot edes näkynyt HUTissa silloin, kuten muistatte, NHL 14 ja 13 esim. Niin ne kuvat, mitä oli pelaajakorteissa, niin ne saattoi olla niitä vanhoja kuvia. Sitten vasta kun klikkasi jotain pelaaja-infoa siitä, niin sitten sieltä vasta näkyy se uudempi pelaajakuva. Muistatteko te näitä Taylor Hall ja Erik Karlsson esimerkiksi? Taylor Hall ja Mike Richards oli näistä selkeimpiä esimerkkejä 14. Entäs sitten noi vanhemmat pelaajakuvat? NHL 2003-07 periaatteessa, mutta tuolla vitoseen etenkin. Niin ne EA teki kokonaan uudestaan, kun ne teki nämä pelaajat. Niin ne otti ne kuvat ja rajas ne uudestaan, vaikka ne oli aiemmissa NRissä ehkäpä olleet valtaosaltaan. Se johtui siitä, että noitten vanhojen PS2 NR:iden JPG-kuvat, nehän ei käynyt Next Genin NR:ille, eli PS3 ja Xbox 360 sen NR:ihin pelaajakuviksi, koska ne nimenomaan oli JPG. Kuvatiedostoja. Ne ei ollut transparentteja, ne ei ollut horisontaalisia, niin ne olisi näyttänyt vähän tönköiltä siellä. Mutta nuo kuvat NHL 08 eteenpäin, mitä saatiin, ja NHL 07 periaatteessa, niin ne kannettiin aina ehkäpä tänne NHL 17 saakka, jos niitä ei päivitetty. Eli esimerkiksi tossa on noin NHL 08 paikkeilla, noin Lindros, Niedermayer, Joseph, Sakic, Chuck, Shanahan, Linden ja Melambi. Toi Amonte on vähän pikkuinen outous, palataan siihen myöhemmin, mutta noi kaikki muut. Niin näillä kaikilla pelaajilla oli siis omat pelaajatiedostonsa NHL 08, joissa oli ne samat pelaajakuvatiedostot kuin mitä nyt on NHL 17kin. Se selitetään siten, että EA lanseeras tämmösen suuren kokoonpanotiedoston NHL 2004. Semmosen valtavan kokoonpanotiedoston, mihin on lisätty pelaaja siitä lähtien jatkuvasti. Se on varmaan NHL 17 jossain 16 000 tällä hetkellä. Ne on kaikki vaan uusia pelaajia vanhojen päälle. Ja alun perin NHL 2004 ne pistettiin vaan kaikki aakkosjärjestykseen, mutta niitä oli lisätty sen jälkeen vähän sekalaisesti sinne. Mä oon selittänyt tän NHL 16 uusien legendojen analyysiosa kakkosvideossa tämän ison kokoonpanotiedoston. Toi kokoonpanotiedosto siis sisältää kaikki pelaajat, riippumatta siitä, mitä siinä pelissä itsessään on. Elikkä esimerkiksi kun Lindros, Niedermayer, Noja tuossa NHL 08 kohdalla niin lopetti pelaajauransa, niin ne poistettiin siitä peliin menevästä kokoonpanotiedostosta. Mutta niitä ei poistettu siitä yleisestä kokoonpanotiedostosta, mihin näillä pelintekijöillä on tarkasteluoikeudet. Ja mihin näiden kaikkien viimeisten 14 NRin kokoonpanotiedostot on perustettu. Siellä oli muutamia poikkeuksia, mitä mä oon huomannut. Koskee just noita ekoja vuosia. Eli esimerkiksi NHL 2004 ja 2005 suhdetta, niin
silloin ne poisti suoranaisesti noita pelaajia niistä tiedostoista, mikä sitten johti siihen, että ne pysty korvaamaan niitä uusilla. Tää näkyy esimerkiksi siten, että ne oli poistanut Pavel Buren alkuperäisen pelaajatiedoston NHL 2004, mikä sinne oli luotu kokonaan, joten ne joutui tekemään uuden NHL 15, että ne saisin siihen peliin. Mutta suurimmalle osalle noista muista, Lindros, Niedermayer, Sakic NHL 15 osalta, niin ne vaan kaivoi ne sieltä vanhasta kokoonpanotiedostosta uudestaan, samoilla vanhoilla pelaajakuvilla tietysti, samoilla vanhoilla kaikilla muillakin tiedoilla, koska ne pysty siihen. Ja näin ollen niitä ei tarvinnut korjata niitä pelaajakuvia, vähemmän työtä. Eikö se ole ihan jees? Totta kai. Mitä vähemmän työtä, niin sen parempi, ei tarvitse tehdä mitään ylimääräistä ainakaan sit siltä osin. Ja ne pysty tekemään tämän noiden kaikkien muidenkin osalta, siis NHL 2004 lähtien. Sitten piti vaan tehdä uudet pelaajakuvat noille vanhemmille pelaajille, koska ne JPG-tiedostot ei käynyt tähän peliin. Tai no olisi käynyt periaatteessa, mutta se olisi kyllä näyttänyt aika kusiselta silloin. Sitten toinen tämmönen isomman luokan pointti, niin mä näytän tässä nyt nämä kaikki pelaajat niin kuin niitten ikinensä, että minkä ikäisinä ne on ollut, kun ne kuvat on otettu, mitkä niillä on nyt tässä NR:ssä. Niin kyllä tuosta huomaasin, että noitten keski-ikä on 36 tässä, joiden kuvat on otettu 2000-luvulla. Ja se onkin aika hävytöntä, että suurimmalla osa näistä on otettu se kuva joko ennen niitten viimeistä kautta, pääosin, tai sitten toiseksi viimeistä kautta. Ennätykseen täältä taisi päästä Rounik, jolla oli 7. viimeisin kausi, mutta sehän oli itse asiassa NHL 12 otettu uusi kuva, joten sitä ei periaatteessa lasketa. Joten muuten se ennätys on sitten 5. viimeisin kausi. Pääosin nämä on niinku viimeisiltä vuosilta, ja tämä on se juttu, mistä mä puhuin tuossa videon alussakin, että mistä tämä mahtaisi johtua. Nämä kaikki loput on siis varsinaisia pelaajakuvia. Kaikki virallisia NHL:stäkin, paitsi toi viimeisin, eli Kleslan kuva, joka on siis virallinen Tsekin liigan pelaajakuva. Mutta joka tapauksessa tässä lähdetään liikkeelle. Nämä iät, mitä siis tässä siis nähtiin, niin siellä on Burre, kuva otettu 30V, ja sitten on Rounik, kuva otettu 31V, mutta kaikki muut on 33V tai vanhempia. Siellä isoimpana ikämiehenä Dave Andrejakin 41-vuotiaana ottama pelaajakuva, ja kyllähän se tuosta huomaa, että näin on. Jotenka Pavel Burresta siis aloitetaan. Virallinen kuvatiedosto on tommonen, ja se pohjautuu tämän näköiseen kuvaan. Burren legenda on siis Vancouveriin asetettu, niin kuin pitäisikin olla, mutta tämä pelaajakuva on silti Floridan paidasta vuodelta 2001. Burre on tässä siis 30-vuotias, ja tämä on sen toiseksi viimeisimmältä NHL-kaudelta. Ja tässä tulee taas se, että mikä joukkue, niin Burren osalta niin tämä on kyllä vaan niin törkeen hyvä kuva, niin ei sitä nyt voinut tällä kertaa oikein kieltää, etteikö olisi voinut ottaa jotain muuta, että on tämä vaan laadullisesti niin hyvä, vaikka olisi kiva sieltä Vancouverista ollutkin saada joku toinen vastaava esimerkki, niin kuin esimerkiksi tässä on tämmönen Vancouverin ajoilta Burresta potretti. Tossa tietysti ongelmana on toi valotus, kun se on toiselta puolelta huomattavasti himmeempi, kun se tulee epäsuorasti toi valaistus kohti Burren naamaa, niin sehän on tässä se huono juttu, minkä takia ei tähän esimerkiksi turvautunut ton Floridan version myötä, koska se on hyvä, että jos on pelaajakuva, niin että se valotus tulee suoraan edestä päin tietysti. Sitten Luke Robitaille. Tässä kuva suoraan pelistä ja tässä alkuperäinen otos. Siis Detroitin paidasta, vaikka legenda on asetettu Losin joukkueeseen niin kuin pitäisikin olla. Joka tapauksessa Robitaille on tässä kuvassa 35-vuotias ja kuva on siis vuodelta 2001. 4. viimeisin NHL-kausi silti. No, mä nyt kuitenkin haluan valittaa tästä, koska vaihtoehtoja ainakin olisi ollut saada se Losin paitaan tässä kaksi kappaletta esitettynä niistä. Tämä nimenomaan olisi voinut vielä myöhäisemmältä ajalta, joten se olisi periaatteessa sopinut tähän EA:n logiikan pirtaa vähän paremmin, mutta näin tällä kertaa. Sitten Brett Hall. Ja kuten huomaa tuosta siluetista, niin varmaankin sama joukkue kyseessä kuin Robitaillella, kun tässä tämä kuva pelistä, ja kyllä se vaan näin on, eli Detroitista vuodelta 2001, ja Hulli on tässä 37-vuotias, ja myös 4. viimeisin NHL-kausi, niin kuin Robitaillellakin. Legenda asetettu siis St. Louisiin, ja joo, kyllä mä
kyllä ei tässä ole niinku valittamisen sijaa, koska ei oikein ollut vaihtoehtoja. Ei sieltä St. Louisista oikein mitään hyvää kuvaa olisi löytynytkään, kuin mitä itse katteli. Sitten Jeremy Roenick. Tästä mainittiinkin siis, miten huonosti tääkin on rajattu NHL-12 legendojen vähän niinku jalanjäljissä. Kuvatiedosto pelistä on siis tommonen, ja se mihin tää pohjautuu on tämmönen kuva Philadelphian paidasta vuodelta 2001, jossa Roenick on siis 31-vuotias. Legenda asettu Chicagoon, ja eipä sieltä olisi myöskään mitään sen kummallisempia kuvia löydetty, jotenka tää on ihan ok. 7. viimeisin kausi, niin ei voida siinä vaiheessa edes puhua, että kannattiko näin olla, mutta silti. Mutta silti tässä on semmoinen juttu, että ne vaihtoi tämän kuvan. Vähän niin kuin Ruankin tapauksessa, mutta periaatteessa ne ei vaihtanut tätä niin kuin vanhammasta legendakuvasta uuteen legendakuvaan, vaan itse asiassa Roenickilla oli viimeisimmässä NRissä, missä se oli ennen NHL 12, eli NHL 10, kuva San Joseesta, missä se pelasi ne uransa viimeiset vuodet, niin ne vaihtoi tämän vanhemman kuvan tähän vähän aikaisempaan otokseen Filistä NHL 12 legendoja varten. Elikkä ne teki jotain muutoksia, niitä ei olisi tarvinnut tehdä sitä NHL 12, mutta ne silti vaihtoi Roenickille kuvan uran aikaisemmalta vaiheelta, mutta se olikin NHL 12. Niinpä niin, siitä on jo, sit on jo melkein 6 vuotta. Sitten Mike Vernon, ja mä sain tommosen otoksen ennen peliä maalivahdille siis, ja alkuperäinen kuva on tommonen. Calgaryn paidasta siis, eli ihan ok. Tää on tosin Vernonin viimeiseltä NHL-kaudelta 2001-2002, ja Vernon on tässä 38-vuotias. Eteenpäin Adam Gravesin. Pelaajakuvatiedosto näyttää vähän niinku tommoselta synergiavalikossa, ja alkuperäinen tommoselta. Kuten huomataan, niin tätä on vähän kallistettu. Ihan vähän, mutta kyllä sen kallistuksen huomaa tosta kuitenkin. Tää on siis vuodelta 2001 vieläkin. Graves on tässä 33-vuotias, ja tää on sen toiseksi viimeisimmältä NHL-kaudelta. Jälleen hyviä otoksia Rangersista, niin itse asiassa olisi ollut saatavana, mutta ne ei olisi ollut perinteisiä pelaajakuvia, joten ei aina nyt turvautu tähän San Joseesta saatuun. Myöskin tota Roenickin kuvaa oli myös vähän kallistettu, mutta se on tietyissä tapauksissa vähän vaikeammin huomattavissa kuin muiden kuvien kanssa. Kirk Muller, tässä kuva pelistä ja sitten alkuperäinen. Vuodelta 2001 siis. Muller on tässä 35-vuotias, ja tää oli sen toiseksi viimeinen kausi NHL:ssä. Ken Daneyko. Tuossa kuvatiedosto raamit pelistä. Siihen päälle alkuperäinen vuodelta 2002, eli tää oli ainoa kuva vuodelta 2002. Mutta se ei poista sitä faktaa, että tää oli Daneykon viimeinen NHL-kausi, ja se on tässä 38-vuotias. Vuodelta 2003 oli myöskin vain ja ainoastaan yksi pelaajakuva, ja se oli Al McInnisiltä. Tässä raamit pelistä ja siihen alkuperäinen päälle. McInnis on tässä 40-vuotias. Viimeinen kausi, jolla tuli se silmävamma, jonka myötä se pelasi vaan 3 peliäkin sillä viimeisellä NHL-kaudella. Eli nyt ollaan kyllä niin uran lopussa, että huhhuh, myöskin taas vaihteeksi. Niin, tämä McInnis oli toinen niistä kuvista, mitä mä oon koittanut uudelleen luoda mahdollisimman autenttisena tähän peliin. Mä sain siitä tämmösen lopulta, joten katso, kun tässä esitetään tuota vertausta yhdessä tästä pelistä synergiavalikoista löytyvän kuvan kanssa, niin voimme huomata, että aika hyvin se sopii siihen yhteen, mutta ei tämä nyt täydellinen ole, mutta jos kaukaa katsoo, niin ei sitä huomaa. Hypätään vuoteen 2005 ja Dave Andrejakin, eli tämä oli siis se vanhin ikä tästä koko kavalkaadista, alkuperäinen kuva synergiavalikoissa tuossa, ja tässä siihen pohjautuva alkuperäinen otos. Viimeinen kausi siis Andrejakilla oli myös, ja tämä kuva saattoi olla NHL 07:ssa Xbox 360:llä. Ehkäpä. Elikkä ehkä EA ei päivittänytkään Andrejakille pelaajakuvaa, mutta mulla ei ole Xbox 360 ja sille NHL 07, niin en voi sanoa, en voi kertoa varmuudella. Mutta sitten tulee tää kummallisuus, elikkä Rod Brindamourin kortti.
informaatio, josta on siis saatavilla se autenttinen kuvatiedosto pelistä, joka toimitettiin siis Hood Plazalle ja se näkyy tommosena. Vuodelta 2005, Brynnabor on taas 35-vuotias, viidenneksi viimeisin NHL-kausi, eli OK, ei tässä silleen ole mitään ihmeellistä. Ja tää oli siltä kaudelta, mikä johti lopulta Carolinan Stanley Cup-mestaruuteenkin. Mutta tässä on semmoinen kummallisuus, että edellinen kuva, mikä Brynnaborilla oli, niin se oli NHL-kasissa, ja se oli tommonen. Ja tällä samalla kuvalla Brynnabor jatkoi aina NHL-10 saakka, eli viimeisimpään NHL:iin, missä se oli. Sitä ei ollut enää NHL-11, koska se oli eläköitynyt. Se oli poistettu siitä kokoonpanosta, mikä päätyi lopulta peliin. Mutta mulla on teoria, että miksi EA olisi päivittänyt Brynnaborille vanhemman pelaajakuvan nyt tätä NHL-17 herojuttua varten. Ja kuten huomataan, niin toihan on siis vähän kallistettu myöskin. Itse asiassa niin kuin huomattavastikin toi lopullinen kuvatiedosto alkuperäisestä kuvasta siis. Mutta mulla on tämmönen teoria. Mulla on teoria siitä, että ennen kuin Brynnabor otettiin pois NHL-11 johtavasta kokoonpanotiedostosta, niin sille oli ehditty päivittää uusi pelaajakuva NHL-11 varten, joka näytti siis tämmöseltä. Todennäköisesti se olisi ollut vähän ylivalotettu, vähän oudon näköinen. Joku tämmösen näköinen, mä nyt en oikein osaa kimpillä tai valokuva muokkaussovelluksella luoda semmoista ylivalotusta, mitä siellä NHL-11 oli nähtävillä niin usein. Mutta sillä on oltava syy, miksi EA karsi ne kaikki NHL-12 mennessä, ja se on varmaan se, että niiden mielestä ne näytti ihan hirveiltä. Jotenka teoria on siis tämä, että sillä oli se NHL-11 tarkoitettu ylivalotettu pelaajakuva, ja EA korjasi sen pois sieltä, koska se olisi näyttänyt niin huonolta. Tämä on mun teoria, siis näin. En mä keksi mitään muuta loogista selitystä sille, miksi ne olisi vaihtanut vanhemman kuvaan sille. Koska eri pelaajat tekee niiden eläköitymispäätökset yleensä vähän eri aikaan, ja sekin riippuu siitä, että milloin se lopullinen kokoonpanotiedosto on aina millekin vuodelle ehditty lanseerata, ja sitä kautta siinä tulee tämmöisiä vähän pieniä jatkuvuuseroita, mitkä kyllä pystyy osoittamaan sieltä, jos tutkii tarpeeksi tarkasti, niin kuin mä oon tehnyt. Joten sitten hypätään siihen vuoteen 2006, mistä niitä pelaajia löytyy taas 9 kappaletta taas vaihteeksi. Ja aloitetaan tästä vaan. Erik Lindros. Dallasin paidassa siis toi alkuperäinen kuvatiedosto ja siihen alkuperäinen kuva päälle. 33-vuotiaana Lindrosin viimeisin NHL-kausi. Tää on tuotu suoraan NHL-08. Pelaajakuvia, joita olisi löytynyt suoraan Philadelphiasta, niin niitä oli taas aika vaikea löytää. Olisi niitä jostain löytynyt, mutta parempi ehkä näin. Scott Niedermayer. Tossa aito kuvatiedosto pelistä. Ja tässä siihen pohjautuva alkuperäinen pelaajakuva vuodelta 2006. Niedermayer on tässä 33-vuotias, ja tämä oli sen neljänneksi viimeisin NHL-kausi, ja sehän on ihan ok. Niedermayer oli itse asiassa tässä vielä aika lailla melkeinpä uransa huipulla. Brynnabor-teoria ei päde tähän, koska Niedermayer tiedotti sen eläköitymisestään jo hyvissä ajoin. Ja sitä kautta ne ei ehtinyt päivittää Niedermayerille sitä NHL-11 ylivalotettua pelaajakuvaa, vaan ne jätti tämän sikseen, koska Niedermayer Brynnaborhan lopetti uransa siis samana vuonna, silloin 2010. Ja Niedermayer oli semmoinen pikkuinen erikoisuus, toki toi kuva on vähän kallistettu taas, tasattu silleen, että silmät on samalla tasolla siis, mutta semmoinen erikoisuus, että Niedermayerin legendakortti NHL-16 siis ilmoitettiin Anaheimin joukkueessa. Ja sehän oli aika luontevaa, koska toi pelaajakuvakin on otettu Anaheimissa, mutta ne itse asiassa vaihtoi sen tälle vuodelle, kuten varmaan moni on huomannut. New Jerseyin, missä itse asiassa Niedermayerin suurimman osan urastaan pelas. Ja ne kuitenkin jätti tuo Anaheimin kuva sinne, koska ne teki nämä uudet, varmasti nämä uudet legendakortit kokonaisuudessaan, mutta jos otettaisiin joku kuva esimerkki niistä Niedermayerin New Jersey-ajoista, niin tuossa olisi esimerkki kuvasta sen kauden alla, joka päättyi Niedermayerin Norris Trophy voittoon 0304. Curtis Joseph. Tuommoinen kuvatiedosto löytyy pelistä, ja tämmönen on se alkuperäinen muoto, eli otettu Phoenix Coyotesin paidassa 2006. Joseph on tässä 39-vuotias, kolmanneksi viimeisin NHL-kausi tuotu suoraan NHL-08. Ja tässäkin taas Josephin legenda on asetettu Torontoon, ja annetaan tästä yksi esimerkki, semmonen mikä olisi voinut käydä käyväksi kuvaksi Toronton paidasta suoraan, kuten tää vuodelta 2001. Joe Sakic.
tosi siis kuvatiedosto pelistä, ja siihen alkuperäinen päälle ikää 37 tässä kuvassa, kolmanneksi viimeisin NHL-kausi tuotu suoraan NHL-kasista, ja mun mielestä kallistettu vähän turhaan. Sinänsä niinku, no se johtuu siitä, että toi, niinku toi paidan siluetti haluttiin asettaa helposti tuohon kuvatiedoston raameihin, mutta mun mielestä se nyt oli vähän turhaa tossa tilanteessa, että olisi toi kuva kyllä riittänyt ihan niinku... Mun mielestä olisi ollut parempi ilman, että sille ei olisi tehty mitään kallistuksia sun muuta, mutta en tiedä, oliko se joku errori siinä kuvan kohdistusohjelmassa tai jotain. Tony Amont, alkuperäinen aito kuvatiedosto siis tossa noin, ja siihen alkuperäinen kuva päälle tuossa. Amont on tässä 36-vuotias. Viimeinen kausi siis. Kälkärissä Amont pelasi vaan ne pari viimeistä vuotta urastaan taas vaihteeksi. Keith Tkachuk. Tommonen raameiltaan löytyy pelistä, ja alkuperäinen on siis tommonen, katsoko tässä 34-vuotias, vuoden 2006 kuvat siis jatkuu. Viidenneksi viimeisin kausi, joten ei siltä voi sanoa mitään, mutta ei sitä vaan se kuvaa päivitetty missään vaiheessa tämän jälkeen NR:ssä, eli sekin on tuotu suoraan NHL-08. Brendan Shanahan. Kuva about tommonen synergiavalikossa, ja tommonen alkuperäinen, eli Detroittiin on hero merkitty, mutta kuva New York Rangersista. 37 vuotta ikää tässä kuvassa. Kolmanneksi viimeisin NHL-kausi tuotu suoraan NHL-kasista. Ja tässäkin voisi esittää semmoisen esimerkin, että miten olisi käynyt. Olisi mun mielestä vähän paremmalta näyttänyt, jos siellä olisi ollut ton 2006 kuvan sijaan 2002 vuoden kuva Detroitista suoraan. Trevor Linden. Tämmönen kuva löytyy pelistä. About... tähdistössä, kolmessa tähdessä otettu kuva, ja alkuperäinen on tommonen. Ikää 36 vuotta tässä kuvassa. Toiseksi viimeisin NHL-kausi tuotu suoraan NHL-08. Ja sitten viimeisin vuoden 2006 kuva Scott Melambista. Tommonen kuva on pelissä, ja alkuperäinen on tommonen, eli tää on otettu Atlanta Thrashersista. Ikää semmoset 40 taas vaihteeksi. Viimeisin NHL-kausi ja tuotu suoraan NHL-08. Ja sitten hypätään 2 vuotta eteenpäin. 2007 vuonna ei ollut ketään, mutta 2008 löytyy 2 kappaletta. Ensimmäisenä Olaf Kölzig. Tää Kölzigin kuva, kuten tästä huomataan, tää on siis aito kuva tiedostopelistä. Ja siihen alkuperäinen kuva päälle. Tää on siis vähän kallistettu. Se on siis mainittava heti ensi alkuun. Ja ikä on 38 vuotta. Ja tää on otettu siis Tampa Bayssä. Ja Kölzig pelasi muuten koko uransa Washingtonissa, mihin se hero on merkittykin, paitsi sen viimeisimmän, joka oli siis Tampassa. Ja tämän kauden jälkeen Kölzig kävi vielä Torontossa harjoitusleirillä, mutta se reissu jäi vähän lyhyen ja Kölzig päätti sitten uransa. Jotenka tässä tulee semmoinen dilemma, että Kölzigillähän oli ollut tommonen kuva NHL 08 ja NHL 09. Mutta Kölzigiä ei enää ollut NHL 10 siinä pelissä. Joten me ei tiedetä, että ehtikö ne päivittää sitä Kölzigin kuvaa tähän Tampan kuvaan jo silloin NHL 10. Todennäköisesti ne ehti. Koska mitä muuten järkeä olisi ollut korvata sitä alkuperäistä kuvaa, mikä olisi ollut NHL 08 jo valmiina tällä Tampan kuvalla. Elikkä tämmönen teoria, jota tukee se tieto siitä, että tämmönen iso ja mahtava yleismaallinen kaikki pelaajat kattava kokoonpanotiedosto on siis olemassa. Koska ei tässä olisi muuten mitään järkeä. Ja näitä esimerkkejä on siis muitakin tässä tulossa. Rob Blake. Tommonen aito kuvatiedosto löytyy pelistä. Ja tämmönen on sitten sen alkuperäinen kuvamuoto. 38 vuotta ikää. Tää on Blakein toiseksi viimeiseltä NHL-kaudelta. Blake oli vielä NHL-10, jossa tää kuva oli. NHL-11 Blakeia ei enää ollut. 2009 vuodelta oli vain yksi kuva ja se on Martti Turkolta. Tommonen kuva ennen peliä ja alkuperäinen kuva on tommonen. Ikää 34 ja selvästi kallistettu. Nyt sitten niinku tasattu vaaka suoraan toi naama tosta. Kolmanneksi viimeisin NHL-kausi ja tässä on myös dilemma. Edellinen kuva siis oli Chicagosta, missä me nähtiin Turko vielä NHL ainakin 13. Oliko Turko enää NHL 14? Ei tainnut, mutta NHL 13 sillä oli Chicagon kuva sen viimeisimmältä, itse asiassa toiseksi viimeisimmältä NHL-kaudelta. Bostonissa sillä ei löydy enää NHL-kuvaa, kun se pelasi siellä turistisopimuksena, kun oli vähän Bostonilla maalivahti loukkaantumisia. Joten mitä ihmettä?
en keksi tähän mitään selitystä. Miksi ne olisi päivittänyt sille vanhemman kuvan? Paitsi se, että ne halusivat, että sen kuva on Dallasista. Mikä on hyvä, jos se näin on, että ne päivitti sen takaspäin vanhempaan kuvaan ihan vaan siksi, että se oli nimenomaan Dallasista. Hyvä homma. Olisi voinut tehdä muillekin. Mutta joka tapauksessa siirrytään vuoteen 2010. Ja täältä ensimmäisenä Adam Foot. Footen oikea pelaajakuvatiedosto on tommonen. Ja siihen päälle alkuperäinen kuva tommonen. Vuodelta 2010 siis. Ikää 39 vuotta ja Footen viimeinen NHL-kausi. Ja tämä on sama juttu nyt kuin Kölsikin kanssa. Elikkä Foote oli NHL 11, mutta ei ollut enää 12 pelissä siis. Joten teoria, ne ehti päivittää sen kuvan, mutta Foote jäi silti pois NHL 12 kokonaan. Sitten Niklas Lidström. Tämä kuva siis nähtiin ironisesti NHL 12 ekan kerran. Se näyttääkin vähän oudosti rajatulta taas vaihteeksi, mutta nyt ei voi olla kyse siitä. Vai olisiko se koko kuvan keskitysohjelmointisysteemi ollut vähän pielessä? Silloin olisi ollut eri asetukset silloin NHL 12 varten, niin se näytti ne kuvat silloin vähän tommoselta kaikki. Ehkäpä, mutta alkuperäinen kuva näytti tommoselta, eli kallistuksen huomaa taas. Ikää 40, toiseksi viimeinen NHL-kausi suoraan tuotu NHL 12. Mutta Lidström siis pelasi tämän jälkeen vielä yhden kauden, ja siltä otettiin uusi kuva tietysti. Mutta sitä ei päivitetty sille, koska Lidström vähän niin kuin Niedermayerin tapaan on tämmönen iso jätkä, iso pelaaja, kova pelaaja. Ja se tiedotti sen eläköitymisestään huomattavasti aikaisemmin jo, ja siitä tiedettiin, niin ei sille päivitetty uutta kuvaa. Miksi olisi päivitetty? NHL-13 ei päivitetty juuri mitään kuvia muutenkaan, paitsi jos se olisi vaihtanut joukkuetta, jotenka tämäkin teoria oli vähän niin kuin invalidi tässä kohtaa. Mike Modano vielä vuodelta 2010. Alkuperäinen kuva tommonen, ja siihen se alkuperäinen muoto kokonaisuudessaan on tommonen ikä sama kuin Lidströmillä, eli 40, suoraan tuotu NHL 12 ja viimeinen NHL-kausi. Ja tässä on se ongelma, että Modanohan pelasi tätä viimeistä kautta lukuun ottamatta koko muun ammattilaisuransa Minnesota North Starsin kautta Dallas Starsin organisaatiossa. Jotenka mun mielestä olisi ollut kiva, jos ne olisi tehnyt tässä kohtaa, kun ne NHL 15 tämän toi, niin nyt noin turkot ja vaihtanut se johonkin vanhempaan Dallasin kuvaan, niin kuin esimerkiksi tämmöiseen vuodelta 2001. Mut ei, se on 40 ja Detroitista punaisella pohjalla tolleen kivasti taas vaihti. Selvää. Mut sitten tulee tää valinnanvaran aarreaitta, eli Andrew Brunet. Tommonen aito pelaajakuvatiedosto. Ja tää nähtiin NHL 13 siis. Ja alkuperäinen kuva tommonen, ja tämä on siis Chicagosta. Chicago Blackhawksista. Vaikka toi Bruneten hero on asetettu Minnesotaan. Ikää 38 vuotta. Suoraan tuotu NHL 13, kun tää kuva on vuodelta 2011 siis. Viimeinen NHL-kausi. Ja siis oikeesti, eikö niinku olisi voinut Minnesotasta kaivaa sitä kuvaa? Valinnan varaa olisi ainakin ollut. Niinku tämmöset 6 kappaletta kivasti. Että. Steve Sullivan, myöskin tämä kuva vuodelta 2011. Ja alkuperäinen kuva tietysti näyttää about tommoselta. Ja se pohjautuu tämmöiseen kuvaan siis Pittsburgh Penguinsista. Ikää 37 vuotta. Sullivanin hero asetettu Nashvilleen. Ja tässä oli sen toiseksi viimeinen NHL-kausi kuitenkin Pittsburghissa. Suoraan tuotu NHL itse asiassa 14, koska tämä oli Sullivanin toiseksi viimeinen NHL-kausi ja se oli vielä NHL 14. Vaikka sieltä otettiin uusi kuva Arizonasta, mutta ei sitä nyt päivitetty. Miksi se olisi? Eiku hetkinen. Mä muistaninkin nyt NHL 14 Sullivanin kuva oli itse asiassa päivitetty tohon, mikä sillä oli Arizonassa. Aivan. Eli mitä ihmettä, EA? Mä en keksi nyt taas mitään loogista selitystä tälle. Sullivanin kohdalla Nashvillen osalta niin valinnanvaraa olisi ollut myöskin siis huomattavasti. About yhtä paljon kuin Brunetella, mutta samaa diaa en nyt jaksanut kaivaa tähän kuin siitä. Mitä ihmettä, Sullivan? Kyllä tää meni loppua kohti vähän oudoksi. Yksi selitys voisi olla tietysti se, että ne loi kokonaan uudet pelaajatiedostot näille. Että ne oli niin tyhmiä, että ne ei edes jaksanut kaivaa niitä siitä yleismaallisesta kokoonpanotiedostosta takaisin. Ja ne teki uudet pelaajatiedostot kokonaan. Se voisi selittää sen, että miksi niillä ei ole noita oikeita pelaajakuva-animaatioita. Kattokaa vaikka Aleksander Radulovjakin. Sillä on se mallinnus sieltä yhä tallella, vaikka se on tehty vuonna 2006. Juu, semmoinen selitys voi vaikka rikkoa nämä kaikki teoriat. Että käy niinku päteen yleismaallisestikin jopa. Selvä. Viimeiset 4. Wade Redden.
Tää on vähän kummallinen kuva. Alkuperäinen näyttää siis tommoselta, ja se oli NHL 14 siis. Mutta tää kuva on siltä otettu vuonna 2013 eikä 2012 St. Louisista. Redden on tässä 35-vuotias. Viimeisin NHL-kausi siis. Redden teki siis sopimuksen St. Louisin kanssa työsulkukaudelle, ja koska se kausi alkoi vasta silloin vuoden 2013 puolella, niin siksi tää kuva on vuodelta 2013, vaikka se nähtiin jo NHL 14. Jälleen, kun tää on kerta viimeisimmältä NHL-kaudelta, niin tää on suoraan tuotu sieltä NHL 14, mutta olisi varmaan parempiakin vaihtoehtoja ollut, että Turkot olisi voinut tehdä ja ottaa joku tämmönen kuva esimerkiksi 2000-luvun alkupuolelta Ottavasta, kun se herra on kerta sinne Ottavaan merkittykin. Sean Sebastian Shiger. Herra on merkitty Anaheimiin, mutta tää kuva, kuten tuosta siluetista voi jo havaita, niin itse asiassa tää on siis aito kuva pelistä, niin löytyy Coloradosta. Kuva otettu siis vuodelta 2013. Tää nähtiin NHL 15. Ikää 36 vuotta tässä kuvassa ja suoraan tuotu NHL 15 ja oli sen viimeinen NHL-kausi myöskin. Esimerkkejä, jos on hakee Anaheimista, niin vaikka tämmönen Mighty Ducksin ajalta. Tää nyt on ihan mun mielipide, mutta ois ton kuva vähän paremmalta näyttänyt. Toiseksi viimeisimpään pelaajaan, 47-48 mennään, Ryan Smith. Ja tämä on sama teoria kuin noitten Adam Fultin ja Olaf Kölsikin kanssa. Elikkä tää kuva siis olisi ollut NHL 15, jos Smith olisi ollut NHL 15, mutta se ei ollut. Se viimeisin NR oli NHL 14, missä se oli. Se ehdittiin poistaa pelistä, koska se lopetti uransa, mutta missä vaiheessa, kokoonpanotiedoston kannalta, niin sehän on arvoitus. Ikää 37 vuotta ja viimeisin NHL-kausi. Ja vielä viimeisenä Rostislav Klesla. Aito kuvatiedosto siis tommonen, ja mä en edes tiedä, kannattaako tähän kaivaa edes mitään alkuperäistä kuvaa, koska mä en oikein löytänyt sitä. Edes mistään Tsekin sivuilta tai mitään. Ikää tässä kuvassa on 33 vuotta ja tää on otettu vuonna 2015. Joukkue siis ei ole Columbus. Tässä kuvassa vaan H.C. Oselar Trinjec. Jos Columbuksesta jotain esimerkkejä haluaa hakea, niin tähän kyllä löytyisi ihan huolella. Tässä yksi niistä. Viimeisin kausi siis koko uralla, ei vain NHL-uralla. Ironista eikös. Silti viimeisin kausi, vaikka ei edes NHL:stä kuin tää kuva, mutta se oli kuulkaas siinä. Siinä oli analyysit. Ai että, raakaversion nauhoitus 2 tuntia 22 minuuttia juuri nyt. No, mutta hatun nostot niille, jotka selvisi näin pitkälle tämmöstä kuvavideota kattoessa. Mitäs kattomista nyt periaatteessa tässä nyt oli, mutta selostus oli kyllä pitkä ja raskas. Huhhuh, aloitin 5 aamulta ja lopetan 7.20 about aamulla tän nauhoituksen sitten. Kyllä vähän kurkun kanat huomas taas vaihteeksi, ai että. Näkemiin tältä erää. Ja toivottavasti ehkä NHL 18 osalta taas jotain kunnon legendavideoita. Heippa!